Hei, se on Klasa täällä taas ja tervetuloa uuden videon parin. Ja pitkästä aikaa uutta video. Tällä kertaa pelataan Brawl Starsia. Ja tarkoituksena olisi pelata Karlilla vähän showdownia ja testailla kuinka hyvin se toimii. Eikö pelaamaan? Ja tosiaan yleensä mä mun videoille laitan taustamusiikkia, mutta tää video nyt mennään varmaan ihan peliäänillä. Se on menossa. Tämä joka tapauksessa tämän boksin. 7 vielä jäljellä, että ehkä nyt vähän pelataan vähän varman päälle. 6. Ai tuolla on taistelu, mä en halua pausaa. Ja 3 jäljellä. Ai siellä oli se Dario. Nyt taisi olla kyllä. No ei välttämättä. No oli. No, mä olin 3 kuitenkin. Ja tosiaan noi boksit mä säästän semmoisen pienen box openingin. Ei siis tuo ole mikään iso, mutta teen siitä kuitenkin videon tässä lähipäivänä. Kyllä nyt piti lagata. Okei, 6 enää jäljellä. Mitä siellä tapahtuu? Ei se, että maku ei yllä kuitenkaan mitenkään. On kuitenkin jo 4 joukossa. Se lähti tuonne hiilin, se muutama olisin voinut. Nyt hiilataan nyt tosta paikkaa. Jes, voitto.
Mennään vielä yhteen matsiin tässä videossa. Ai, toi tulee tuolta. Eiku... Mä kun tiedä, haluatko tiedä. Full Dynamite, miten mä pääsen? Ai, älä nyt. Siellä on se rasittava Dynamite, mutta mä ehkä saisin tapahtua, että saisko? Mä kun tiedä. Joo, sain. Kyllä, älä snaittaa mua, Piperi. Kuusi vielä jäljellä. Viisi enää. Tuolla on ihan varmaan joku. Ai. Tää tulee nyt. Taitaa kyllä mun peli olla pelattu. Onko row? Älä nyt viitti. Nyt meni kyllä. Ai, Rosa tulee. Ai, että 5. Okei. Okay. Mutta joo, tää video alkoi olla tässä. Toivottavasti piditte. Jos piditte, tykätkää videosta, tilaskaa kanavaa ja ensi videossa moi! Moi!